Mutta kun mä niin aamulla katsoin sanaa, se on semmoista rauhallista aikaa köllötellä ja keskittyä, mitä hiljaisuutta ylhäältä Herra antaa esimerkiksi. Niin, oli niin paljon sanan paikkoja, että mä oon taas pulassa, että mitä mä näistä otan. Mutta pääasia on, että niin kuin tähänkin asti iltaan, me ollaan saatu kokea Jumalan läsnäoloa. Joo. Eikö vaan? Kyllä, amen. Yhteyttä. Ja pastori on ollut ihan samassa linjassa kuin mä ajattelin kanssa, että se, että minkälaisen kuvan me seurakuntana annamme tuonne maailmalle. Joo. Että me ei olla se rupusakki, vaan me kuljemme pää pystyssä, ei ylpeinä, vaan tietoisena siitä, että me olemme Kristuksessa. Kyllä, kyllä. Ja mistähän mä aloittaisin, kun täällä on niin monta ihanaa sanaa, mutta lähdetäänpäs tästä. Yksi tessalonikalaiskirje, yksi, ja sitten siitä luvusta useampi jae. Me kiitämme Jumalaa aina kaikkien teidän tähtenne, mainiten teitä rukouksissamme, sillä lakkaamattamme Jumalamme ja Isämme edessä muistamme teidän työtänne kotkalaiset soihdussa. Amen. Ja vaivan näköänne rakkaudessa. Amen. Ja kärsivällisyyttänne toivossa Herramme Jeesukseen Kristukseen. Amen. Tietäen veljet ja siskot, te Jumalan rakastetut, teidän valitsemisenne, että meidän evankeliumimme tuli teidän tykönne, ei ainoastaan sanana, vaan myös voimana ja pyhässä hengessä, niin että se hattu ei pysy päässä, kun mennään. Ja suurella varmuudella, niin kuin tiedätte, millaisia me olimme teidän keskuudessanne, teidän tähtenne. Ollaan oltu vähän laita poluilla kenties. Ja teistä tuli meidän seuraajamme ja Herran, kun suuressa ahdingossa otitte sanan vastaan ilolla pyhässä hengessä. Joo. Te olette ottanut sanan vastaan. Ja teissä kasvaa se uskon siemen vahvana puuksi, joka kantaa. Joo. Ja kun näin monta Herran oma on yhdessä, niin me saamme uskoa ja luottaa siihen, että maailma näkee sen, että me ollaan hänestä ja me ei olla ihan tavallisia, Me ei olla ihan tavallisia, koska me ollaan kuninkaallisia. Eiks jää? Joo. Ja niin, että te olette tulleet esikuviksi kaikille uskoville, ei Makedoniassa ja Akajassa, vaan Malmilla ja Karhulassa ja Kuopiossa ja Kouvolassa. Te olette olleet Herran todistajia. Ja tästä me saamme uskoa siihen, että sana kulkee. Ja hyvä sana kulkee. Tehän tiedätte, että jos on markkinointia ja on hyvä tuote, niin se on helppo markkinoida silloin, kun se on lyönyt läpi. Amen. Ja meidän tuotteemme on usko Kristuksessa, amen. Ilo Kristuksessa, amen. Voima, vanhurskaus, amen. Ja voitto. Niin kun me tätä markkinoidaan olemuksellamme, mitä täällä on jo, mitä Leakin puhuin alussa, niin me voidaan uskoa luottaa siihen, että kyllä maailma alkaa sitä jo haistelemaan, että mitä tuolla soidun rintamalla tapahtuu. Amen. Ja sitten se tuottaa sitä, että samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsessään kuollut. Mitä hyötyä, veljeni, siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskon, mutta hänellä ei ole tekoja? Niin. Tämä johtaa automaattisesti siihen. Ei kaikille usko voi häntä pelastaa. Ja joku teistä sanoo heille, menkää rauhassa, lämmitelkää ja ravitkaa itsenne, ette anna heille ruumiin tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? Tällä viikollakin mä oon sanonut monta yhteydenottoa. Niin. Kentällä, niin kuin Israelin toivossa, te tiedätte, mä edustan Israelin toivoa. Lähetysjärjestöä. Niin pastorit on pulassa monessa paikkaa, kun kentällä on erinäiset tarpeet. Ja mä oon huutanut Herran puoleen, hakkaa 28.
Herra, sun on opet ja kullat. Ja mä en voi antaa enempää kuin sen, mitä sinä annat. Aamen. Ja näin ollen kiitän teitä rukouksista. Teillekin tulee monille meidän ystäväkirja, jonka nyt viikollakin lähetin. Joo. Niin tehdään niitä uskontekoja. Joo, aamen. Eiks vaan? Aamen. Halleluja. Amen. Halleluja. Ja sitten on tällainen sana, kun mä oon valmiiksi kattonut Filippiläiskirje 2, 13 ja 15. Sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Tehkää kaikki nurisematta ja epäröimättä. Aamen, nurisematta, aamen. Että olisitte moitteettomat ja puhtaat. Olisitte tahrattomat Jumalan lapset kieron ja nurjan sukukunnan keskellä, joiden joukossa te loistatte niin kuin tähdet maailmassa. Tämä oli se linja, joka alusta tuli jo Hannullakin, pastori Hannulla, että meillä on se valo ja Kristuksen tuntemisen tuoksu. Aamen. Eiks vaan? Aamen. Ollaanhan me mukana kaikki. Yeah. Aamen. Amen. Ja sitten Roomalaiskirje 10 ja 9. Jos sattuu, että täällä vielä joku on semmoinen, joka tarvitsee tämän sanan erityisesti. Sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Mä sanon vielä tuolla linjoillekin. Niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan maanmuskaaksi. Amen. Ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka hänen uskoo, joudu häpeään. Amen. Me emme joudu häpeään. Amen. Vaikka joskus ollaan lamassa ja ollaan vähän niin kuin masentuneita. Myönnetään pois. Niin kuitenkin me saadaan uskoa siihen, että me emme joudu häpeään. Ja jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Joo. Mutta kuinka he huutavat, jotka eivät ole kuulleet sanaa, niin kuin tässä sanotaan, tämä on Roomalaiskirje 10. Mutta kuinka he huutavat avukseensa sitä, johon eivät usko, ja kuinka he voivat uskoa siihen, josta eivät ole kuulleet. Ja kuinka he voivat kuulla, ellei ole julistajaa? Ja kuinka kukaan voi julistaa, ellei ketään lähetetä? Amen. Niin kuin kirjoitettu on, kuinka suloiset ovat niiden jalat, jotka hyvää sanomaa julistavat. Amen. Ne on suloiset jalat. Kyllä. Meidän ei tulisi vaan istua penkissä ja miettiä, että mitähän sieltä tulee, kyllä kauniit ja rohkeat vai mikähän riel, mä en tiedä mitä nykyään televisiossa tulee, kun mä en katso. Mutta se että meidän sydämemme olisi sinne Jumalan tahtoon päin. Ja näin me saisimme kulkea suoraan tietä.